Ella ja mä puoliomastan ukon. Ja nyt mä oon menossa ratsastamaan ukkoa. Nyt mä harjaan sitä. Pieni ja hento ote, ihmisestä kiinni, aivan sama tunne, kuin koskettava tuuli. Pieni ja hento ote. Mä oon nyt menossa ratsastamaan pikkuukolla. Ja nyt mulla on niinku pikkuukko ratsuna. Ja nyt mä lähden niinku ilman taluttajaa. Tärkeää on pienet askeleet. Jos et astu askeltakaan, mitä sinä teet? Sitten mulla on huomenna synttärit ja mä täytän 6. Tärkeää on pienet askeleet. Ennenkin on isot pienempiä seuranneet. Mulla meni hyvin. Ja sit mä ratsastin pikkuukolla ilman taluttajaa. Ja nyt mä olen menossa viemään sen kamppeita ja sit mä oon menossa takaisin. Heippa!